Jo aikojen alussa muinaissivistyksen eräs kussi melitti Grisjön varrella. Kauppia sisältää se perisen tiedon, miten merkille pantuna numerot voi miestä palvella. Se oli kulta-aikaa, sahramin ja kasmerin, jasmin tuoksu ja tirskurasva shashlikin. Maata oli kylliksi ja äly riitti viljelyyn. Sit syntyi talous, joka johti mies mittelyyn. Mut kello on oikeus merkata maata omakseen. Ei ihmiset lakiin siihen aikaan nojanneet. Tarpeeksi pitkään väki oli polttanut päreensä. Niinpä Hammurabi otti lain käteensä. Mut ei se auttanut. Luhistu vauraus, hedelmäinen puolikuu oli tuhon tuomittu. Ja se oli Mesopotamian viimeinen etappi. Leviatanit valloittivat Levantin.